Hei, olen Lasse Larsson ja toimin laskennallisen fysiikan professorina Tampereen yliopistossa. Tutkimusalani on monimutkaisten systeemien statistinen fysiikka. Keskityn tämänhetkisessä tutkimuksessani erityisesti siihen, miten materiaalien ominaisuuksia voi ymmärtää käsittelemällä niitä monimutkaisina systeemeinä. Monimutkaisten systeemien tutkimusala on hyvin laaja ja monitieteinen. Esimerkkejä monimutkaisista systeemeistä ovat muun muassa ilmasto, organismit, ihmisen ja eläinten aivot, sähköverkko, internet, kottaraisparvet ja niin edelleen. Listaa voisi jatkaa hyvinkin pitkään. Monimutkaisille systeemeille on tyypillistä, että niiden suuren mittakaavan käytöstä ei voida, ainakaan helposti, päätellä niiden osasten ominaisuuksista. Sen sijaan on ymmärrettävä systeemin käytös kokonaisuutena. Monimutkaisissa systeemeissä esiintyy usein niin sanottuja emergenttejä kollektiivisia ilmiöitä, jotka syntyvät, kun suuri määrä systeemin osasia vuorovaikuttaa keskenään. Esimerkiksi tuhansista linnuista koostuva kottaraisparvi voi väistellä petolinnun hyökkäyksiä ikään kuin yhtenä organismina. Tällainen monimutkainen emergentti käytös syntyy varsin yksinkertaisesta vuorovaikutuksesta kottaraisten välillä. Kukin lintu havainnoi tyypillisesti muutamaa lähintä naapuriaan ja päättää oman lentosuuntansa lähinaapurien lentosuuntien perusteella. Monimutkaisten systeemien tutkimukselle annettiin hiljattain merkittävä tunnustus, kun vuoden 2021 fysiikan Nobel-palkinto jaettiin 3 alan tutkijan kesken. Tutkimuksessani keskityn lintuparvien sijaan mallintamaan materiaaleja monimutkaisina systeemeinä. Samaan tapaan kuin kottaraisparvi koostuu suuresta määrästä kottaraisia, materiaalit koostuvat suuresta määrästä atomeja. Ja vastaavalla tavalla kuin kottaraisparven suuren mittakaavan käytös seuraa vuorovaikutuksesta lintujen välillä, makroskooppisen materiaalin ominaisuudet seuraavat sen pienen mittakaavan osasten, viime kädessä atomien välisistä vuorovaikutuksista. Esimerkiksi sitä, miten rautakappale venyy sitä venytettäessä, ei voi päätellä pelkästään yksittäisen rauta-atomin ominaisuuksien perusteella, vaan on ymmärrettävä, miten rautakappaleen ominaisuudet syntyvät, kun suuri määrä rauta-atomeja vuorovaikuttaa keskenään. Rauta-atomien välisistä vuorovaikutusvoimista johtuen rautakappaleen atomit muodostavat pääosin säännöllisen kiderakenteen. Jossain kuitenkin siellä täällä erilaisia rakenteellisia virheitä, esimerkiksi viivamaisia kidevirheitä, joita kutsutaan dislokaatioiksi. Kun rautakappaletta venytetään kohdistamalla siihen ulkoisia voimia, rautakiteen sisältämät dislokaatiot liikkuvat paikasta toiseen. Tämä dislokaatioiden liike tuottaa valtaosan rautakappaleen niin sanotusta plastisesta eli palautumattomasta venymästä. Dislokaatiot eivät liiku kiteessä toisistaan riippumatta. Vastaavaan tapaan kuin atomien välillä vaikuttaa vuorovaikutusvoimia, myös dislokaatiot vuorovaikuttavat keskenään niiden ympärille muodostuvien jännityskenttien välityksellä. Tästä seuraa se, että se, miten tietty dislokaatio kiteessä liikkuu, riippuu siitä, miten muut kiteen sisältämät dislokaatiot liikkuvat. Siten kappaleen mekaaniset ominaisuudet, jollain on esimerkiksi se, kuinka paljon kappale venyy kohdistettaessa siihen tietyn suuruinen ulkoinen voima, määräytyvät dislokaatioiden monimutkaisen kollektiivisen dynamiikan seurauksena. Ehkä huomasit, että aloitin puhumalla rauta-atomien välisistä vuorovaikutuksista, ja pian sen jälkeen mainitsin, että rautakappaleen mekaaniset ominaisuudet seuraavatkin rautakiteessä olevien kidevirheiden, dislokaatioiden välisistä vuorovaikutuksista. Tämä on tyypillistä monimutkaisissa systeemeissä. Systeemin osasten välisiä vuorovaikutuksia ja niistä seuraavaa monimutkaisuutta esiintyy erilaisilla mittakaavoilla. Siirtyessämme tarkastelemaan dislokaatioita atomien sijaan olemme karkeistaneet kuvaustamme tarkasteltavasta systeemistä. Myös kottaraiset koostuvat atomeista, mutta mainitessani kottaraisparven kollektiivisen käytöksen petolinnun hyökätessä en tarkastellut kottaraisia atomi atomilta, vaan pidin kokonaisia kottaraisia lintuparven perusyksikköinä. On kuitenkin huomionarvoista, että jo yksittäinen kottarainen on äärimmäisen monimutkainen systeemi. Monimutkaisten systeemien tutkimuksessa onkin tavallista,
että tarkasteltava systeemin perusosanen voidaan valita hyvin eri tavoin tutkimalla esimerkiksi joko atomien, dislokaatioiden tai kottaraisten välisistä vuorovaikutuksista seuraavia monimutkaisia ilmiöitä. Monien materiaalien tapauksessa voidaan identifioida useita erilaisia eri mittakaavoilla esiintyviä rakenteita, jotka vaikuttavat esimerkiksi materiaalin mekaanisiin ominaisuuksiin. Atomit ja dislokaatiot mainitsinkin jo, mutta lisäksi materiaaleissa esiintyy lukuisia muitakin rakenteita, atomiskaalan pistemäisistä virheistä tai epäpuhtauksista monikiteisen aineen kiderakenteeseen ja niin edelleen. Kaiken kaikkiaan tyypillinen makroskooppinen materiaali on hyvin monimutkainen kokonaisuus eri skaaloilla esiintyviä rakenteita, jotka kaikki osaltaan vaikuttavat materiaalin ominaisuuksiin. Tämän monimutkaisuuden hallitsemiseksi onkin tärkeää kehittää uusia tutkimusmenetelmiä. Tutkimusryhmässäni on parhaillaan käynnissä tutkimushanke, jossa tutkimme koneoppimisen käyttämistä löytääksemme uusia linkkejä materiaalin mikrorakenteen ja niiden suuren mittakaavan mekaanisten ominaisuuksien välillä. Lisäksi tutkimme koneoppimiseen perustuvia optimointimenetelmiä uusien haluttuja ominaisuuksia omaavien materiaalien kehittämiseksi. Toinen keskeinen tutkimuskohteeni on magneettisten rajapintojen dynamiikka ferromagneeteissa. Ferromagneeteissa esiintyy magneettisia alkeisalueita, joiden sisällä magnetisaatio osoittaa tiettyyn suuntaan. Magneettiset rajapinnat ovat vierekkäisiä alkeisalueita toisistaan erottavia rajapintoja. On esitetty, että ferromagneettisia nanolankoja voisi käyttää muistipiireinä tietokoneessa siten, että informaatiota koodataan langassa oleviin magneettisiin alkeisalueisiin. Siinä paikallisen magnetisaation suunta on yhtä kuin bitti, mutta meidän tutkimuksemme fokus on ymmärtää alkeisalueiden dynamiikkaa ferromagneeteissa monimutkaisten systeemien fysiikan kautta. Samaan tapaan kuin dislokaatiot muotoaan muuttavissa kiteissä, kukin magneettisen rajapinnan osa vuorovaikuttaa toisten rajapinnan osasten ja materiaalissa olevien epäpuhtauksien kanssa, jolloin seurauksena on rajapintojen monimutkaista dynamiikkaa. Esimerkki tästä on niin sanottu Barkhausenin kohina, jossa muuttuva ulkoinen magneettikenttä aiheuttaa hyppäyksittäin tapahtuvan ferromagneetin magnetisaation muutoksen. Tämä on seurausta magneettisten rajapintojen monimutkaisesta dynamiikasta. Rajapinnat liikkuvat epäjärjestyneessä magneetissa hyppäyksittäin paikasta toiseen. Barkhausenin kohinan ymmärtäminen on tärkeää statistisen fysiikan perusteiden kannalta, mutta lisäksi ilmiötä voidaan käyttää teollisuudessa teräskomponenttien ainetta rikkomattomaan testaukseen. Tähän liittyen olen tutkimusryhmäni kanssa parhaillaan mukana tutkimushankkeessa, jonka tavoitteena on yhteistyössä Tampereen yliopiston materiaaliopin tutkijoiden ja alalla toimivan yrityksen kanssa kehittää entistä tarkempaa Barkhausen ilmiöön perustuvaa ainetta rikkomatonta testausmenetelmää fysiikan perusteista liikkeelle lähtien. Yleisesti ottaen tutkimukseni on vahvasti uteliaisuuteen perustuvaa perustutkimusta, jonka tavoitteena on tarkasteltavan systeemin käytöksen määräävän perusfysiikan ymmärtäminen välittömien sovellusten kehittämisen sijaan. Ryhmäni tutkimusaiheet ovat kuitenkin relevantteja myös monien tekniikan sovellusten kannalta. Olisikin hienoa nähdä, että tuloksiamme päätyisi jonakin päivänä hyödynnettäviksi esimerkiksi teollisuuden laadunvalvontaprosesseissa tai uusien materiaalien kehityksessä. Mainitsin alussa, että olen laskennallisen fysiikan professori. Käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että tutkimme kaikkia edellä mainittuja monimutkaisia systeemejä tekemällä tietokonesimulaatioita. Ohjelmoimme siis tietokoneella sopivalla tavalla yksinkertaistetun mallin tarkasteltavasta systeemistä ja annamme tietokoneen laskea, minkälaista monimutkaista kollektiivista käytöstä systeemissä syntyy sen osasten vuorovaikutuksista johtuen. Usein nämä simulaatiot ovat laskennallisesti niin raskaita, että niihin tarvitaan supertietokoneen tehot. Menneinä vuosikymmeninä statistisessa fysiikassa on keskitytty pitkälti mahdollisimman pitkälle yksinkertaistettujen mallisysteemien, niin sanottujen minimaalisten mallien tutkimiseen. Näissä malleissa on huomioitu vain kulloinkin tarkasteltavan ilmiön kannalta oleellisimmiksi arvioidut yksityiskohdat.
Kyseisten mallisysteemien yksinkertaisuus on monissa tapauksissa mahdollistanut niiden laskennallisen tutkimuksen nykymittapuulla hyvinkin vaatimatonta laskentakapasiteettia käyttäen. Tietokoneiden laskentatehon huima kehitys on johtanut siihen, että tästä rajoitteesta voidaan enenevässä määrin luopua ja tutkittavia malleja on mahdollista monimutkaistaa ja siten niiden kuvausta todellisuudesta voidaan tarkentaa. Tämä mahdollistaa monimutkaisten systeemien aiempaa realistisemman mallinnuksen, joka yhdessä koneoppimisen kaltaisten työkalujen uudenlaisen soveltamisen kanssa avaa uusia mielenkiintoisia näkymiä monimutkaisuuden mallintamiseen materiaaleissa. Tavoitteeni on olla osaltani mukana tässä kehityksessä ja odotan innolla, mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Kiitos.